Minä olen Erkki Pesonen Itä-Suomen yliopistosta. Olen täällä tietojenkäsittelytieteellä yliopiston lehtorina ja olen harrastanut kaikenlaisia tämmöisiä opetuskokeiluja oman opetuksen kehittämiseen. Ja nyt tuossa itse asiassa vuosi sitten mulle kävi ilmi, että mä saan tämmöisen uuden kurssin, tämmöisen johdatustietojenkäsittelyyn, mihinkä on tulossa aika iso porukka opiskelijoita. Ja se kurssi on perinteisesti toteutettu tämmöisenä perinteisenä opetuksena, että on luentoja ja sitten on kotitehtäviä ja sitten pidetään harjoituksia. Siinä harjoituksessa käydään sitten kotitehtäviä ratkaisuja läpi. No, mä oon nyt tuossa jo aikaisemmin harrastanut flippausta, eli tehnyt tämmöisiä flip-classroom tyyppisiä kursseja ja ajattelin tehdä tälle kurssille samaan jutun. Tosi en ole tehnyt ihan tämän tyyppiselle kurssille, mutta mietin, että tähän voisi sitä kanssa soveltaa. Ja ensimmäinen homma oli, että mä päätin, että en pidä perinteisiä luentoja, vaan teen tämmöisiä lyhyitä, keskimäärin 5 minuutin mittaisia luentopätkiä, joissa selitän PowerPoint-kalvojani videoille ja opiskelijat saa sitten katsoa niitä. No sitten jos tulee sitten se kysymys, että no katsoako ne opiskelijat niitä videoita? Eli ne pitäisi motivoida siihen jollain lailla katsomaan niitä videoita. Ja sitten mä ajattelin, että mä sovellan tämmöistä samaa systeemiä, mitä olen käyttänyt aiemmilla kursseilla, että mä annan pisteitä kaikesta siitä, mitä opiskelijat tekee oman oppimisen edistämiseksi. Eli jos se katsoo ne videot ja tekee sen jälkeen pienen monivalintatestin ja siitä saa pisteitä, niin sitten tulee ehkä ne videot katsottua ainakin jollain lailla ja tulee se materiaali käytyä edes läpi jollain lailla. No, sitten nämä kotitehtävät on sitten toinen juttu, ne on ihan hyviä, missä tulee mietittyä asioita sitten vähän enemmän ja vähän syvällisemmin. Ja niistä tietysti annetaan myös pisteitä tähän kurssiin, että kaikki mitä tehdään, niin hyödyntää sitä oppimista. Ja mun arviointi-idea näin kokonaisuutena on se, että puolet kurssin pisteistä tulee kaikesta muusta tekemisestä ja mitä oppimisen eteen tehdään, ja toinen puoli tulee sitten entistä. Ja yleensä käy niin, että jos niitä tehtäviä tekee paljon, niin entistä saa sitten tosi hyvää arvosana. No noiden kotitehtävien suhteen niin tuli tietysti tämä ongelma, että okei, siellä on 230 ilmoittautunut siellä kurssilla. Sitten jos mä pisteytän ne kotitehtävät, niin mitenkä se sitten menee? No käytännössä keksin siihen tämmöisen yhden kivan keinon, mikä myös motivoi opiskelijoita miettimään omaa oppimistaan. Eli he tekee kotitehtävät, palauttaa ne muun oppimisympäristöön, mutta siihen palautuksen alkuun ne kirjoittaa oman itsearvioinnin siitä, että miten nämä tehtävät nyt meni, miten mä osasin näissä näitä asioita tehdä ja eikö jotain ongelmia siihen ratkaisuun. Ja sitten käytännössä mulle riittää suunnilleen katsella ne itsearvioinnit. Mä näen siitä myös ne asiat, mitä kannattaa käydä niissä harjoituksissa läpi tarkemmin, mitä on jäänyt epäselväksi näille opiskelijoille. Eli ne palauttaa ne tehtävät Moodleen, mä tsekkaan ne siellä ja sitten me pidetään harjoitukset, minkä opiskelijat sitten tulee. Ja tosiaan tähän motivointiin liittyy se, että jos opiskelija sattumalta unohtaa tai harkitusti jättää itse arvioinnin tekemättä, niin sitten häneltä vähennetään 2 pinnaa kotitehtävistä. No sitten siellä harjoitustilaisuuksissa siellä tarkoitus olisi myös keskustella eikä niin kuunnella, että mitkä ne oikeat ratkaisut on. Eli mä laitan ne opiskelijat 5 hengen ryhmiin keskustelemaan niistä ratkaisuistaan keskenään. Silloin usein käy niin, että osa on osannut tietyn tehtävän, osa jonkun toisen ja sitten ne siellä jakaa niitä ratkaisuja ja osaa selvittää ne ehkä paljon paremmin toisilleen kuin mitä mä taas tämmöinen pitkään asioita pohtineena menen ehkä vähän korkeammalla tasolla, niin he osaa sanoa sen niin kuin helposti ja ymmärrettävästi toisilleen ne jutut. Ja kiertelen siellä sitten katsomassa ja neuvomassa ja auttamassa, jos on jotain ongelmia. Ja sitten lopuksi käydään sitten yhteisesti vielä läpi keskeiset ratkaisut, jos siellä on jotain ongelmakohtia ja tälleen. No tietysti sitten seuraava kysymys on, että jos opiskelijat ei tule sinne harjoituksiin, harjoitustilanteisiin, ainahan voi olla jotain syytä. No siinä on tämä sama keppiporkkana-systeemi, eli jos ei sit osallistu harjoituksiin, niin taas vähennetään 2 pinnaa niistä kotitehtävien palautuksista ja silleisin. Niin siellä on aika hyvin käynyt porukkaa, jotkut vähän narisee, että onko tämä nyt pakko käydä, mutta käy silti, kun siitäkin palkitaan. No sitten on vielä yksi pieni porkkana, eli silloin kurssi jakautuu niin tämmöisiin viikoittaisiin moduuleihin, viikoittain omat oppimistavoitteet ja sillä lailla. Sitten joka viikko pitäisi kirjoittaa vielä muiden keskustelualueelle tämmöinen pieni viesti, että okei, että mitäs mä opin tällä viikolla ja mistä haluaisin niin kuin tietää lisää tai keskustella siellä harjoituksia ja muuta ja tämmöisiä kysymyksiä. Ja siinä sitten pitää kirjoittaa pieni viesti ja niihin voi sitten myös kommentoida ja vastailla sille sen kurssiviikon aikana sitten kaikkea, mitä siellä tulee vastaan. Eli tämmöinen on tavallaan tämä
kokonaisuuspaketti. Mutta opiskelijapalaute on ollut ihan hyvää ja aika pieni määrä opiskelijoita tuolla isolla kurssillakin jäi sitten niin kurssisuoritus loppuun asti tekemättä, että systeemi on tuntunut ihan mukavalta ja toimivalta. Mutta tällaisia ideoita vapaasti sovellettavaksi. Kiitos.